Mieli tekee laulamahan, uutta runoa sanelemaan. Minä vanha Väinämöinen, tietoineni aikamoinen, laulan Tarun Kullervosta, Kallion ikäpojasta. Matkaamme teillä tajunnan, puhelemme maailmasta, jossa on 4 tasoa. Tuonelasta taivaan kanteen. Niillä laukkaa Kullervoinen, siellä hepoilee poikanen. Käydään tajunnan tasoja, kolkutellaan jo ovia, kun käy meidän Kullervomme, astuu eteen aika miesi, alkaa viinoja trokata, myydä litkuja etelän. Alkaa tarina alusta, nousee ilmaan kohkahdellen. Kumpa Kallion Kullervo, Kalervon suurta sukua, alkaa myytinsä etevän, louskaa liukkaita leukoja. Hei pojat, ottaa hyvää viinaa. Korkillinen maistiaiset. Karsea bukee. Eikö olisi jotain parempaa, esimerkiksi VSOP:tä? Haistakaa paska koko konkkaronkka. Vittu, minä juon nämä rehelliset viinat itse. Mitä paskaa? Eihän tää taivaan kattä kestä kukaan. Pikaistuupi tuo Kullervo. Äkki vääräksi rävähtää. Vein veitseni kiveen. Karautin Kalliohon. Isoni ainoan veitsen, sukukuntani kuraksen. Päättää Kullervo hävitä, taivaan kannelta kadota. Puhtoinen on taivaan kansi, mieleinen menestyjille. Eri kuin karhea Kaleva, janoisten korkea koti. Kullervo saa tuuman oivan, oivaltaa tuo etevästi janoisen näköisen jengin, juomaa kaipaavan joukkion. Mikä? No niin, tänne vaan, äkkiä. Kuinka ne laittaa? 1 pullo? 2 pulloa? 3 pulloa? Näitä riittää. Eikö ole erinomaista? Vittu mitä teitte? Ei tämmönen peli veteille. Saatte koon kädestä tästä hyvästä. Hei! Se on minun saappi! Se on sen saappi! Se on mun saappi! Mun saappi! Joukain! Kato Kullervo! Mikä kondis? No ei hyvä. Viinamyyntireissu on mennyt ihan reisille. Taivaan kannella haukkuvat minut paskaksi. Täällä Kalevassa niin... Maistiaiset meni dokaamiseksi. Saapinkin veivät. No mites matka tästä ilman saappia meinaa jatkuu sitten? No ei mitenkään. Mä lähden kotiin, tästä ei tuu yhtään mitään. Ei, mihinkään himaa, vaan nyt niinku laajennat tätä ajattelua tämmöset B2C-lähtöiset, suoraan B2B, innovatiivinen B2B-ratkaisu. Eli myyt koko lasti viinaa niinku jälleen myyjille. Mun vanhalla friendillä on kapakka tossa kulman takana, se on palveluksen velkaa. Myyt koko lasti sille. Tuo kuulostaa kyllä hyvältä. No niin. Nyt ei kun mennään. Tunsi Joukohainen Kullervon. Veti oikeista naruista. Ahneus ol Kullervon heikkous. Raha syvin rakkauksista. Kai sä oot se tietoinen siitä, että tässä isojen poikien bisneksessä on isot riskit. Häkki saattaa äkki heilata, jos et pysy tosi kuulina. Ajaa, no ehkä... Thank you.
vittu. Vittu jätkä, tätä ikinä vittua jätkä tulee päälle! Vitu jätkä! Vittu jätkä löymä! Elkötte etinen kansa, lasta kaltoin kasvatelko, luona tuhman tuuittajan, vierahan väsyttelijän. Lapsi kaltoin kasvattama, poika tuhmin tuuittama, ei tule älyämähän, miehen mieltä ottamahan. Vaikka vanhaksi eläisi, varreltansa vahvistuisi.